Morjens, morjens, morjens! Tässä aloitetaan jälleen kerran ohjelmaa ja mulla on taas alkuun pari Chuck Norriksen filmiä. Kyllä, Chuck Norris aina pitää hintansa, kyllä. Ei pintansa, vaan hintansa, hehe. Tässä on mulla The Hitman ja sit mulla on Hellbound. Molemmat näistä on Scanboxin Men of Action-sarja, halpissarja, että uutena nää on maksanut jotain 99 € sitten, että nää on ollut tosi semmosia edukkaita. Mutta se mikä tästä tekee erikoisen on se, että siis nää alkaa olemaan tosi harvinaisia ja jotkut näistä Men of Action-sarjan filmeistä on aika haluttujakin. Men of Actionissa on mun mielestä tää ihan hauska tää tämmönen kansityyli kyllä mun mielestä, mikä on yhtenäinen. Eli se on vähän niinku tommonen, en mä tiedä, vauhtiviivat taustalla ja sitten tässä on tommonen stillikuva elokuvasta. Niin se on jotenkin semmonen aika kämänen, mutta aika siisti, varsinkin jos näitä on hyllyssä monta peräkanaa. Kyllä, The Hitman on mun mielestä ehkä näistä se yleisempi. Tätä on mun mielestä ollut vähän enemmän myynnissä kuin tätä Hellboundia. Kyllä se on yleensä mennyt 4-50, mutta tää Hellboundi sitten, eli tässä Chuck Norris joutuu tappelemaan itse saatanaa vastaan. Kyllä, vähän niin kuin End of Daysissa Arnold Schwarzenegger ottaa matsin saatanaa vastaan, mutta tässä Norris matkustaa Israeliin sitten, ja sitten siellä on semmonen vanha temppeli, jossa itse vanha vihtahousu asuu, ja totta kai vittu saatanaa pistetään niin vitusti turpaan karatepotkulla ja sen semmosilla. Se on hieno filmi, molemmat on näitä tämmöisiä Norrisin uudempaa tuotantoa, eli aika kaukana näistä klassikkofilmeistä, mutta yhtä lailla tää on näitä videoaikakauden tuotoksia ja näillä on ainakin meikäläisen sydämessä oma paikkansa. Ja näissä on molemmissa se, että näähän on molemmat leikkaamattomia versioita. Tässä on muuten 15 ikärää tässä Hitmanissa, kun tässä on K18 ihan pallolla, eli tarkastettuna. Eli näähän on siis sitä luokkaa, että nämä on ollut aikanaan VHS:llä, kun se on videona julkaistu, niin se on ollut leikattu versio, mutta molemmat näistä on leikkaamattomia versioita. Ja tosiaan Hellboundia, niin en nyt äkkiä muista, että olisi ollut vähän aikaa myynnissä. Jos mä sanon tälle 4-50, niin kai Hellboundilla sitten voisi räiskäyttää semmonen 70 €, että kyllä, näillä on hyvä lähteä. Tervetuloa ohjelmaan, tää on siis harvinaiset DVD-perkausohjelmat, eli tässä mä kerron teille DVD:den hintoja ja mitä kannattaa maksaa, ja jos sinulta löytyy joku näistä DVD:stä omasta hyllystä, niin ehkä kannattaa pistää huutonettiin tai Facebookin DVD-myyntiryhmään myyntiin. Saatat ehkä tienata jonkun verran rahnaa näistä. Saatat. Ja nämä on siis meikäläisen arvioita, että nämä ei ole mitään kiveen hakattuja totuuksia, että niin pidä se aina mielessä, että tämä ei ole mikään lupaus siitä, että se menee kaupaksi tai että tämän hinnan saat. Hyvä. Nyt kun tämä on alta pois, niin jatketaan Chuck Norriksella. Ai, metsien soturia. Siis nää kaksi, vaikka mä sanon, että nää ei oo mitään Chuck Norrisen ihan sitä kärkikastifilmiä, mutta siis herra jestas, mun mielestä Metsien soturi on varmaankin ehkä Chuck Norrisin paskin elokuva. Siis tässä Chuck Norris näyttelee tämmöstä metsän henkeä ja nämä tämmöiset pikkukillit sitten pyytää sen apua, kun ilkeät metsurimiehet sitten hakkaavat heidän rakkaan lähimetsänsä klapeiksi sitten. Mutta onneksi Chuck Norris tulee ja se, mikä on ehkä tästä elokuvasta se, minkä kaikki tietää, jos jotain tästä elokuvasta tietää, on Conan O'Brienissakin näytti se kohtaus, mitä Chuck Norris ottaa käynnissä olevaa moottorisahaa, ottaa terästä kiinni ja sitten vääntää sen sillä lailla, että se äijä lentää. Niin se on ehkä filmin kohokohta ja ainoa järkevällä mittakaavalla miellettynä elokuvan hyvä kohtaus. Muut tässä on pelkkää lastenfilmi paska. Mutta Metsien soturi, tää nimenomaan tällä suomenkielisellä kansella. Tää on siis julkaistu myös samassa sarjassa, Bellevue-sarjassa, sitten myös Scandi-kansilla, niin tällä suomalaisella kansilla, niin se on aina useamman kympin kyllä ollut perinteisesti. Nyt just ennen kuin aloin nauhoittaa tätä 3. jaksoa tästä ohjelmasta, niin huomasin, että perskalle sentään Metsien soturi nimenomaan tänä suomikantisena versiona on myynnissä ja oli 15 € se hinta tällä hetkellä, kun se oli siinä. Ja hei, nyt sitten, jos siellä katselet tätä, etkä ole tietoinen Videospace-ohjelmasta, niin
nyt ensi lauantaina niin pidän kuukausittain tämmöistä ohjelmaa nimeltä Videopörssi, ja siellä sitten reaaliajassa, se on reaali live-chatti, niin siellä sitten scrollaillaan ympäri huutonettiä ja keskustellaan hinnoista, että jos et vielä tiennyt, niin tuuhan kattoo ja tuu seuraan chattia ja heitä sinne omia kysymyksiä, sillä siellä ohjelmassa voi kysyä, että mikähän on tämän ja tämä hinta ja näin. Pyrin vastailemaan ja kyllähän siellä yleisössäkin aina reippaasti vastaillaan, että kannattaa tulla lauantaina chiikaamaan, tilaa kanava hälytykset, niin et sitten missaa sitä ohjelmaa. Mutta palataan Metsien soturiin, niin 40 varmaan olisi aika timmi hinta, mutta ei näistä ikinä tiedä. Katsotaan mihin se menee sitten nyt, kun tällä hetkellä se on siellä niinku huudossa, niin mennään kattoo sitten. Ai, Bleeder! Eli nyt on siis kyseessä oikeesti todella hyvä elokuva, oikea herkkupala. Eli Nicolas Winding Refnin ohjaama, onko tämä nyt 2000-luvun 99 vuoden elokuva, missä Kim Bodnia näyttelee tämmöstä videobuffia, siis tämmöistä leffafriikkiä, joka on sitten pyörii siellä videovuokraamassa täällä niin kuin siellä Kööpenhaminassa, ja sitten tulee liikaa elämässä vähän ongelmia vastaan ja tilanteet kiristyy ja se sekuuntuu kaiken maailman rikollisia tällainen. Tämmönen siis tosi kireä tunnelmainen tämmönen urbaani väkivaltatrilleri. Tätä metsästin helvetin pitkän aikaa tätä Scanboxin vuokraversio, koska mun tietääkseni tätä ei ole julkaistu myynti-DVDnä. Eli Jumalan kautta tää oli kiven alla ja mä pyörin kirppikseen tällä, että pakko tää nyt jostain on tulla. Näitä on varmaan tehty aika paljon vuokrakappaleita. Sitten mistä pirusta mä tän sain sitten? Lopulta tää löytyi. Mutta kävikin ilmi niin sitten, että ihan pari kuukautta sen jälkeen tuli sitten tää pohjoismainen Blu-ray-levy sitten ilmoitettiin, joten tää varmaan yhdessä yössä menetti sitten arvonsa. Mutta tästä ei ollut vielä silloin tietoa, kun mä tän hommasin. Mutta siis Bleederi on erinomainen elokuva ja ilman tätä Blu-rayta sit varmaan niin Bleederi varmastikin voisi olla niinku, en tiedä, varmaan yli 50kin jo. Hyvä leffa, hienot näyttelyt ja helkkari harvinainen vuokraversio kyllä. Itse asiassa nyt ennen kuin aloin nauhoittaa tätä ohjelmaa, niin katsoin tätä, että löytyykö tätä huutonetistä tätä Bleederia Blu-rayta, niin ei kyllä löytynyt, eikä ole CD-onissa, että tää taisi mennä aika nopeasti myytiin loppuun tää Kamikaze Scanbox-julkaisu sitten, mutta kerro tosiaan kommenteissa vaikka jos sulla on Bleederi, tää Blu-ray tai tää DVD, niin mikähän se hinta oikein voisi olla? Mä tosiaan en tiedä Blu-raysta. Ehkä mä joskus teen sitten erikseen vielä Blu-ray-harvinaiset ohjelmaa sitten, koska tällä ohjelma on ollut kyllä aika hyvin katsojia, aika hyvin on tullut kommenttia, joten on ollut tosi tyytyväinen tähän, että näitä on löytynyt semmonen ohjelma, mitä ihmiset haluaa katsoa, että hei, peukut pystyy myös sinne katsomon päähän, että jos viittit painaa peukkua tähän videoon, niin arvostan todella paljon, arvostan. Ja myöskin arvostan tätä elokuvaa, Isaac, eli Frankensteinin kosto. Eli tässä on Columbia TriStar julkaisu, eli tää on uudelleen julkaisu. Tämä Egmont-filmistä tämä Frankensteinin kosto. Ja se tosiaan se on muuten ihan samanlainen. Siinä on pikkusen alempi. Tää faktaruutu on pikkusen erilainen ja logot sitten tässä kyljessä. Muuten se on ihan samanlainen kansiltaan ja tietysti sisällöltä. No, Hammeri on kans yksi semmonen asia, mikä niin kuin aina pitää arvonsa kyllä suomalaisessa DVD-keräilyssä, koska aika vähän kuitenkin julkaistiin Hammer-filmejä Suomessa suomenkielisine kansine. Ja Frankensteinin kosto, niin onko tää muistaakseni, nyt en pistä päätäni pantiksi, mutta tää taisi olla toinen Frankenstein-elokuva, Terence Fisherin ohjaama, ja tää on ensimmäinen suomalainen julkaisu, tätä ei ole edes VHS:llä julkaistu. No siis tietysti Egmontin ensimmäinen julkaisu, siitä on se ensimmäinen julkaisu. Mutta tää oli sitä hienoa aikaa, kun näitä alkoi tuleen sitten Anttila hyllylle ja näitäkin tämmöisiä vähän niin kuin vanhempia ja harvinaisempia filmejäkin alkoi saamaan sitten ihan yhtäkkiä. Niin mä muistan joskus Anttilassa sitä ihastelin sitä Egmonti-filmiä, että saakeli sentään, olisi kyllä siisti ostaa tää. Oli mulla DVD-soitin, mutta se asia mitä mulla ei ollut, niin mulla ei vittu ollut rahaa saatana. Muistaakseni Egmontin nämä DVDt maksoi sen. Ne on niitä kalliimpia. Oliko ne ollut 189 markkaa? Siinä missä Warner Brosin ne
vähän halvemmat, niin ne oli 129 markkaa. Ja voitte kuvitella, että sillä on opiskelijabudjetilla, niin ei sille kauhean montaa 189 markan DVDtä kyllä osteltu. Itse elokuvasta en nyt yhtäkkiä muista, mitä tässä tapahtuu, mutta hammeri on aina laadun tae. Mutta tähän versioon sitten, niin Egmontti on varmaan se harvinaisen, mutta tätä on kyllä mennyt tossa, niin viimeisin noteeraus on ollut huutonetissä, että 80-90 euroa tästä on pyydetty ja sillä hintaa se on mennyt, joten harvinaista on setti. Ja sitten, Prowler, erikäs Rosemäryn murhaaja. Joo, eli Joseph Siton splatterifilmi vuodelta 1981, kun tää oikein oli sitten. Eli nää on näitä ihan alkuperäisiä teini-slashereita kyllä. Ja Prowlerista tekee vielä mielenkiintoisen se, että tää on siis kyllä mun mielestä niinku lajityyppinsä ehkä verisimpiä filmejä kyllä. Eli tässä vittu äijän pää räjähtää, pistimellä vedetään äijän päästä läpitte. Ja tulee leuasta ulos ja muijaa vittu talikolla puukotetaan suihkussa saakeli ja kaikkea tämmöstä rajua settiä. Ja tää Sandrew Metrodomen julkaisu on tosi outo lintu kyllä. Tää tuli ihan puskista tää julkaisu. Mä muistan kun mä ostin sen Discshopista heti kun se julkaistu. Mä oon mitä vittu on Prowler julkaistu suomalaisena DVD:llä. Niin nää oli just sitä kamaa mitä yleensä joku Anchor Bay tai Blue Underground julkaisee niin kun ulkomailla, Englannissa tai sitten Jenkeissä, mutta tää ei ollut todellakaan mitenkään kauhean niin kuin sillain yleistä, että tämän aikakauden tämmösiä verisempiä splatter-elokuvia julkaistaan Suomessakin. Ja niin kuin sanottuna, heti tuoreeltaan ostanut sitten Discshopista, mitä se nyt ikinä maksoinkaan, sitten 19 euroa ehkä jotain semmoista. Mutta se mihin hintaan tätä on mennyt, niin just viimeinen noteeraus oli huutonetissä, niin 69 euroa. Ja kyllähän tää on niin kuin ollut jo vuosikaudet ollut siellä niin kuin 50 siellä niin kuin kalliimmalla puolella. Mutta mennään sillä, että about 70 tästä Tom Savinin efekteillä ryyditystä herkkupallerosta varmaankin saa pulittaa. Mä oon ihan varma muuten, että tästä tulee vähän ajan päästä niin tulee varmaan joku 4K Ultra HD-versio sitten, mutta ainakaan tähän mennessä ei ole semmoista ilmoitusta vielä tullut. Oi. Terminal Force! Nyt otetaan vähän vähemmän tunnettua harvinaista settiä. Hollywood Actions, jumalauta, Hollywood Actions. Niinku tää on semmonen julkaisija kyllä, että niinku tää on niin kummallinen julkaisija tää Hollywood Actions, eli ilmeisesti tää on joku tosi pieni firma. Elap AS Bandrupista Tanskasta. Ja ne on tuottanut tämmösiä vielä enemmän halpisvideoita Suomenkin DVD-markkinoille. Mulla on muutama Hollywood Actions, mutta mä kyllä sanoisin, että tää Terminal Force on niistä kyllä se harvinaisin. Ja varmaan tää on myös, kuten ne muut, niin vähän tunnettu. Mutta se mikä tekee Terminal Forcesta ilman muuta semmosen niin kuin hyvän hankinnan on se, että tää on ihan helvetin hauska elokuva. Siis Brigitte Nielsen juman kautta, siis Tallonen eksä ja mikä teki sitten omaakin action-uraansa, niin se teki paljon näitä halpiksi ja tässä se on ihan mahtava. Tuliko se tulevaisuudesta maanpinnalle sitten ja robottiarmeija seurasi sen mukana ja tässä on karate, tässä on hienoja tehosteita, stop motion efektejä ja kaikkea ja Brigitte Nielsen tietysti, ei tää nyt alasti esiintyä tässä, mutta muuten kyllä niin kuin aivan mahtava laatunäyttelijä kyllä ja tää on elokuva, mikä pitäisi kyllä katsoa uudestaan taas pitkästä aikaa. Ja tää on niin sikahyvä filmi, että mulla löytyy tietysti myös suomalainen Future-filmin VHS-kin sitten, joka on tuolta videokeskusvuokraamosta aikanaan sitten pelastettu sieltä jäämistöstä. Muistatte sen tapauksen, jos muistatte. Niin tääkin löytyy sitten hyllystä, koska tää on niin vitu hyvä. Eli suosittelen ilman muuta Terminal Forcea, jos et ole nähnyt, niin se ehdottomasti kannattaa katsoa, mutta tää saattaa olla kyllä hankala löytää. Just näin, kun ennen kuin aloin nauhoittamaan tätä, niin oli Skandilevy ja sen hintapyynti taisi olla joku 25 euroa tuossa huutonetissä. Mutta
En nyt yhtäkkiä muista, koska viimeksi olisin tätä nimenomaan suomikantista versioa nähnyt Huutonetissä. Eli sen tunnistaa siitä, että tässä tosiaan lukee selvää suomea, että vauhdikasta science fiction toimintaa ja bla bla, toisesta ajasta ja maailmasta tulee tänne mahtava johtaja, bla bla bla. Maapallolla hääntyy kilpajuoksuun löytääkseen sen henkilön, bla bla bla. Niin tässä on pelkästään suomeksi tää takakansi sitten. Mitähän tälle hinnaksi sanois, vittu? No tää on niin vähän tunnettu, että tää on just tämmönen, minkä saattaa löytää, mikä on realistinen mahdollisuus löytää jostain eurolla jostain kirppikseltä. Mutta minä olen niin kova jätkä, minä sanon Brigitte Nielsenin 40! Woo! Brigitte, woo baby! Sitten jatketaan, jatketaan halpiksilla. Steel Frontier pääosissaan Joe Lara ja muun muassa Kane Hodder näyttelee tässä. Ja sitten tää, vitsi kun mä nyt en taas muista, mies joka näyttelee Blade Runnerissa ja tuhannessa muussa elokuvassa kuitenkin, Brian James. Niin tää on tämmönen ydinsodan jälkeinen post-holocaust-elokuva sitten, post-apokalypse-elokuva, eli Mad Maxin jälkimainingissä mennään hyvin vahvasti. Ja se justiin, että tää on just näitä, mikä voi löytää 1 eurolla, 5 eurolla, tai sitten jos on semmonen henkilö, joka yleensä tietää, että replayt on kohtalaisen harvinaisia ja näissä on hyviä filmejä. Tämäkin on yksi helvetin hyvä niistä. Niin ehkä osaa pyytää sitten tästä sitten sen kunnon hinnan, mitähän se nyt olisi. Ei, jos mä sanoisin 20, niin varmaan siellä on aika harva, joka sitä maksaa. Mutta minä voisin maksaa helposti, koska tämä on hyvä elokuva. Se on Josep Merhi ja Richard Pepin tuotantoa, eli sen tietää siitä, se on PM Entertainment. Ja siis vitsi, nää on PM Entertainment on kyllä semmonen lafka, että siis olisi ihan sikamakeeta, jos joku tommonen niin kuin iso labeli, vaikka Vinegar Syndrome tai Severin Films tai Arrow Video, niin jos ne tekisi jonkun semmoisen ison boksin näistä, koska tässä on niin käsittämätöntä matskua näiden PM Entertainmentin tyyppien filmeissä, että niinku, siis siinä on sinne stuntit ja räjähdykset ja väkivaltaisuus, niin ne on ihan omaa luokkaa. Ja nimenomaan Steel Frontier ei pistänyt yhtään niinku, ei yhtään jäänyt kyllä Pekkaa pahemmaksi, joten heitetään nyt rohkeasti parikymppiä ja tsekataan sitten seuraavaksi myös toinen PM Entertainmentin filmi. Itse asiassa tää ei olekaan PM Entertainmentin filmi, mutta tää on myös replay-filmi ja halusin ihan vaan kertoa tässä, ei tääkään varmaan mikään arvokas ole oikeesti, mutta niin kun, halusin vaan kertoa tämmöisestä vähän tunnetusta elokuvasta nimeltä Space Fury, eli tässä Michael Paré matkustaa kansainvälisen avaruusasemalle, koska siellä on joku terroristi ja vetelee karate-potkulla astronautteja siellä päähän, mutta hänellä onkin päässä vikaa ja jumalauta se uhkaa rajoittaa koko planeeta. Ja siis ihan niin tyhmä, siis typerä, huonosti tehty science fiction elokuva. Tässä saa nauraa ihan koko ajan. Tää on kyllä semmoinen helmi, että kannattaa kerätä se talteen. Kyllä tätä aina silloin tällöin näkyy Huutonetissä. Oli yksi aika, kun mä aina ostin kaikki Replay-julkaisut, ja nyt mulla about alkaa olenkin hyllyt vääränä näitä, ja niin alkaa noin tämmöiset kiinnostavimmat Replayt oleen sitten. Varsinkin nämä PM Entertainmentit. Mutta kyllä silloin tällöin aina löytyy joku tämmönen herkku. Mutta koska nämä on tätä halpislevyjä, ja epäilemättä niitä on paljon painettu, niin en mä nyt uskalla kauhean isoa hintaa tälle suositella. Mennään tällä vaikka, jos tää nyt oli 20, tää on ihan oikeasti hyvä ja harvinainen, mutta 20, niin mennään tällä sitten 10. Mutta niin kun, nämä on asioita, mitä pitää puhua kyllä. Ja sitten loppu hämöttää, joten mennään nyt siihen oikeesti harvinaisempiin filmeihin. Elikkä Venuksen valloittajat, Ray Harryhausen filmi. Ja muistatte sitä ekasta jaksosta, kun puhuin, että mikä voi olla harvinainen, niin Ray Harryhausen on semmonen kulttihahmo, että about kaikki sen elokuvat on kyllä enemmän tai vähemmän todella arvokkaita suomalaisena DVD-laitoksella. Eikä tää 20 miljoonaa mailia to the Earth, elikkä Aanuksen valloittajat, elikkä Venuksen valloittajat, niin tää ei ole todellakaan niin kuin siinä seurueessa kauheasti Pekkaa pahempi. Tää on muutaman kerran nähty Huutonetissä ja hinnat on ollut 55 €. Ja viimeksi kun siinä oli pyynti 120 €, niin ei mennyt kyllä kaupaksi. Tää on Egmont Entertainmentin julkaisu, eli nää on näitä ihan alkuperäisiä. Mun tietääkseni tästä ei ole Columbia TriStar jälkeenpäin uutta julkaisua tehty, joten tää on siinäkin mielessä harvinaisempi. Ja tää on jotenkin niin mieleenpainuva kansi, tää tämmönen psykedeellinen toi tausta, että muistan tätäkin silloin Anttilassa kattelin, ja mä olin sitten, vittu kun on rahaa, niin voisi ostaa sä tänään, mutta kun ei oo, voi vittu, mä nostan kalia.
Niin varmasti tein, mutta olisi ehkä kannattanut sitten ostaa Veenuksen valloittaja, koska paitsi että tämä on harvinainen filmi, tämä on myös hyvä elokuva, eli avaruusolio Mir saapuu tuolta. Ei kun Ymir, ei Mir, vaan Ymir saapuu avaruudesta sitten Veenuksesta astronauttien mukana ja alkaa sitten tekemään tuhojaa. Tämä on vähän tämmöinen King Kong-tyylinen tarina sitten, että suosittelen ilman muuta, vaikkei nyt harvinaiset filmit kiinnostaisi, niin tämä on hyvä filmi, mikä kannattaa katsoa. Löytyy muuten Blu-rayna sitten toi Sinbad-boksi, ei kun Harryhausen-boksi vielä sitten erikseen. Mutta sanotaan Veenuksen vallottajana, kyllä mä sanoisin, jos on 55 viimeksi mennyt, niin mä sanon, että 60-70 voisi olla tälle aika passeli hinta. Ja jatketaan, ai jumalauta, jatketaan Ray Harryhausena, nyt aletaan pistään todellakin kovia pistetään piippuun. Elikkä ensimmäiset miehet kuussa. Okei, no mun mielestä tää on kyllä elokuvana paljon parempi tää. Tää on ehkä vähän tämmönen, vähän hupsumpi siinä mielessä, että tässä niinku, millainen, tää on, paljon siinä vitu alussa vietetään aikaa siellä Englannissa ennen kuin siirrytään sitten avaruusalukseen. Eli tämähän kertoo jostain niinku 1800-luvun. Vähän tämmöinen Jules Verne meininki. Vittu, mä en oikein ikinä tykännyt mistään satana Jules Verne hommasta. Niinku, mä mieluummin katson siis mitään niinku oikeita avaruusmatkustushommia. Eikä mitään, että mennään jollain vittu kuuma ilmapallolla avaruuteen. No, ei tässä kyllä varmaan kuuma ilmapallolla menty avaruuteen. Jollain tykillä ne meni sitten. Mutta pointti on siinä, että menee kuuhun ja siellä on semmoinen kuu kanssa, semmosia yrkkimyrkkejä on sitten siellä. Ja tässä mulla on sitten, tää on toinen julkaisu. Vai oliko se niin, että tästä ei ollut Egmontin julkaisua? Nyt alkaa menee mullakin sekaisin nämä asiat. Mutta anyway, tää on Columbia TriStarin julkaisu ja widescreen-kuvat ja extrat kaikki löytyy kyllä, niin kuin noista muistakin. Se, mikä tekee tästä hyvin mielenkiintoisen, on tietysti hinta. Ja viimeksi tämä meni 104 €, voi saakeli. 104 € teki kauppansa huutanetissä, perkele. Ja on ollut pyyntikin 299 €, mutta ei ihan sillä kuitenkaan mennyt ainakaan viime kerralla. Mutta niin kuin haluttua kamaa, siitä voi päätellä kyllä. Joten sanotaan, että 100 € olisi tän semmonen hyvä hinta. Ja sitten vielä grande finale. Pysytellään Ray Harryhauseneissa ja jumalauta, lentävien lautasten hyökkäys, jumalauta, Egmont Entertainmentin julkaisu, jumalauta. Tää on varmasti tehty joskus 2001 tai 2002, kun tää on julkaistu. Ja tästä ei mun tietääkseni ole Columbia TriStar uudelleen julkaisua, joten voidaan puhua helkkari harvinaisesta DVD-levystä sitten, ja nimenomaan puhun tästä, missä lukee lentävien lautasten hyökkäys. Ei mikään muu versio kelpaa kyllä. Niin kuin nimikin sen sanoo, että lentävät lautaset hyökkää, ja Ray Harryhausenin efektit on tässä, se on animoinut nämä lentävät lautaset, kun ne hävittää Washingtonia. Ja siis tässähän on se hieno puoli, että siis tää taitaa olla ensimmäinen tämmönen niin kuin ufot hyökkää niin kuin sotaisasti. Siis sillä, että niillä on useampia aluksia, mitkä ammuskelee sitten niin kuin maan armeijaa ja kaupunkeja ja tällä. Että siinä mielessä niin kuin oikein siis niin kuin uraa uurtava elokuva, kerta kaikkiaan, ja hyvä elokuva siinä mielessä kyllä. Tää jo pelkästään tehosteiden takia tämä kannattaa katsoa, mutta se saattaa ehkä olla vaikeaa, varsinkin jos haluaa sinulle Suomi-kannat merkitsee hevon helvettiäkään. Nimittäin viimeksi, kun tämä on tehnyt kauppansa, ja voi pojat, näitä kauppoja on tehty tässä tänä keväänä. Nimittäin 222 € on tämä maksanut, mutta ei siinä vielä kaikki. Sen jälkeen tämä oli myynnissä, jumalauta, ja sitten siitä maksettiin 349 €! Jumalauta! Kyllä on kallista matskua. Kallista on kansipaperi, ei muuta voi sanoa. Nimittäin näähän on helppo saada kyllä, niin kun, siis jos itse filmet kiinnostaa, niin nehän on helppo tilata Blu-rayna tai DVDnä ulkomailta. Mutta tää justiin, että jos nimen haluaa suomeksi siihen kanteen, niin sitten siitä on ehkä maksettava jonkun verran. Mutta siis levyhän on sitten UK-versiossa näissä, niin on ihan sama. Ja tämä poika on maksanut aikanaan sitten, hintalappu on väärinpäin siinä, mutta näyttäisi olevan Tampereen elokuva-aita hintalappu käytettynä 12 € ja varmaan vuosi on ollut just jotain 2003, että
Että siinä mielessä olen aikanaan tehnyt hyvät kaupat ja sillain viksusti on vielä menetellyt, että en ole näitä hukannut mihinkään. Eli tässä ne on sitten tällainen 2023 vuonna ja näitä voi sitten YouTube-videossa esitellä. Mutta kiitoksia, että jaksoit katsoa tämän ohjelman. Muista se videopörssi sitten ensi lauantaina. Tulehan livenä puhumaan filmien hinnoista ja muutenkin saa kysyä sitten kommenteissa, jos näistä tuli jotain kyseltävää. Elikkä jos sulla on joku, mikä mieltä askarruttaa näistä, että missä näitä kannattaa myydä tai jotain semmoista, niin kysyhän ihmeessä kommenttikentästä. Minä kiitän tältä erää ja nyt toivotan silloin oikein erinomaista päivän jatkoa ja siirry tästä katsomaan seuraavaa videota. Kiitos! This is the life of a VHS man.